Hyvät ystävät, hallituspolitiikan vastustajat, olen Mikael Kinnunen, järjestöaktiiviopiskelijaliikkeessä. Mikä merkki se on, kun hallitus pelkää kourallista sortamiaan ihmisiä? Musta on tosi hienoa, että me ollaan täällä yhdessä eri puolueiden ja eri puolueettomien ihmisten kesken. Ja kuten arvata saattaa, haluan puhua koulutuksesta. Opiskelijoilla ei lähtökohtaisesti ole mahdollisuutta päästä edes toimeentulotuelle, vaan joudumme elämään lainalla. Opintorahan leikkauksia kompensoidaan valtion takaaman lainamäärän lisäyksellä, jolloin olemme yhä kauempana yhtäläisestä sosiaaliturvasta, joka sekin, meidän kaikkien suomalaisten nauttima sosiaaliturva, jää jälkeen Euroopan sosiaalisen peruskirjan vaatimasta tasosta. Koulutusleikkauksilla syödään tulevaisuuden kilpailukyvystä ja talouskasvusta, samalla kun rakennetaan entistä vahvemmin mallia, jossa hyvinvointia voisi syntyä lisää vain talouskasvulla. En sanoisi, että hallituksen ajama politiikka olisi väärin, mitä se myös on, vaan se on ennen kaikkea tyhmää ja käyttää tutkimustietoa, sanotaanko nyt, säästeliästi ja valikoiden. Tämä maa on jo Kreikan tiellä, ei siksi, että eläisimme velaksi, vaan siksi, että rakenteellinen korruptio vahvistuu hallitukselta. Valtaa pitävät palvelevat vuosi vuodelta enemmän rahavaltaa. Tämänhetkinen politiikka ei ole säästöpolitiikkaa, vaan eriarvoistamispolitiikkaa. Sillä on selkeä päämäärä, ja tämä päämäärä on pääomien kasaaminen. Se ei ole järkevää tai välttämätöntä, vaan tarkoituksenmukaista, jotta heillä, joilla on, olisi enemmän, ja heillä, joilla ei ole, olisi vielä vähemmän. Lähihistorian perusteella emme voi puhua puolueettomasta taloustieteestä sen enempää kuin puolueettomasta historiallisesta materialismista. Nämä taloustieteen opit kurjistamispolitiikan taustalla ovat rakennettuja poliittisten projektien tueksi Reaganin valtakaudesta lähtien. Jo nykyinen taloustilanteemme on osoitus siitä, että meillä on tilaus puolueettomalle tieteelle, joka ei palvele kansallisia tai ylikansallisia intressejä, saati sitten rahan valtaa. Me tarvitsemme yliopistoja ja yliopistoissa tutkimuksen ja opetuksen vapausta, joihin ne valtion leikkaukset välttämättä iskevät. Me tarvitsemme myös rohkeita opiskelijoita ottamaan asioista selvää ja uskaltamaan tutkimusuralle. Opintotuen muuttuessa aina vain enemmän opintolainaan, opintotuen reaalisesti pienentyessä vuosi vuodelta lainataakasta tulee pelottava uhka, jonka vuoksi on oltava kiltisti, opiskeltava siten, että se tarjoaa nykyjärjestelmässä parhaan mahdollisen toimeentulon, oltava ottamatta kantaa. Ja me tarvitaan rohkeita avauksia ja uutta tietoa, johon kansantalouden kannalta, jos talous ei ole kaiken perusta ja hyväksymme sen, tarvitsemme kyseenalaistamista. Meidän on kyseenalaistettava ansaitsemisen ideologia, talouden ensisijaisuus ja koko tämä talousmoraalismin pohjakasvillisuus. Nämä leikkaukset olisi sitten opiskelujen aikaisesta toimeentulosta tai tulevaisuuden työmahdollisuuksista, ovat lisäksi omiaan ajamaan opiskelijoita eräisiin muihin äkkeihin täällä. Ei ole tavaton kertomus, että opiskelija on sairastunut masennukseen, koska pennien laskemisesta on tullut liian raskasta ja tulevaisuus on yhtä synkkä. Tunnen monia, joiden opinnot ovat tämän vuoksi hidastuneet lähes liikkumattomiksi, tai jotka ovat jättäneet opintojen kesken, eräitä, jotka ovat joutuneet sairaseläkkeelle, hieman yli 20-vuotiaina. Meillä ei ole kansantaloudessa varaa tähän, kuten ei ole myöskään siihen, etteivät ihmiset pääse opintoihin vaikka haluavat, saa ammattia ja sitten ole nykyisten vaativien työmarkkinoiden käytössä. Ei koulutusleikkauksille, ne ovat vain tyhmiä ja haitallisia hallituksenkin ajamille tavoitteille. Tämä maa ei navetoilla nouse suosta. Ja koko leikkauslistalle, ei! Ne ovat suurimmalta osalta aivan yhtä tyhmiä, perusteettomia ja järjettömiä, mutta ennen kaikkea, koska ne ovat epärehellisesti perusteltuja, epäoikeudenmukaisia ja epäinhimillisiä. Ne polkevat ihmisoikeuksia niin, kuin ihmisoikeudet kuuluisivat vain valtaa pitäville, heille joilla on rahaa, jotka ovat opiskelleet itsensä sopivaan ammattiin. Kiitos.